Koska ne tulee yleensä kysymään, että haluatko sä jonkun haastattelun. Lämmihän täällä on. Mikä repäsy on? Millä luksusjahdin mekin täällä. Luksusjahdin! Hyi saamari oikeesti. Michael vissi jo kotonaan. Ja matka jatkuu, Jay. Mä tiedän vielä milloin mä lähden takaisin. Se on totta. se on nyt ihan sama. Kuka siellä käy? Minja on ihan sun kiusaksi. Hei, kello on 9. Kerropas sit. Reiska, mikä se oli? Nyt nää. Joka kerta eri väliin. Eikä se edes ole, se on mua paljon nuorempi. Mitä kun mä näin sen, niin mä en olisi uskonut. Mä olin ihan se, että... Ai. Kiitti Sauli. Kauhean korkean paikan kammoja Kato edestä ja kato sivulta nyt. Senkin höpöhäntää. Onneksi mä en laittanut. Huomenna. Jos haluaa positiivinen Suomi-video, niin Katri aloittaa. Tää on niin harmaa ja väritöjä kyllä. Suomessa on niin paljon hyviä asioita. Musta on kiva, että se kesä kestää se 1,5 kuukautta. Just niin. Ei kun oikeesti. Heiputtaa.